Paljonkohan maksessa tuo maalauttas? Yli asti. Nyt on painepesulla pesty. Pohjamassalla massattu. Niin saa nuo mustat sitten vettää taas punaiseksi. Niin kuin vuosi sitten. Vai kaksiko siitä? Kevät maalaus. Pientä paikkamaalausta. Maston RAL 3020. Sattuu olemaan aika saman väristä. Tuossa on testipala, niin ei kauas nakka. Sitten jos niin tarvii, niin telalla vähän levitellä. Jos ei tarvi, niin sitten karhun kielellä. Viimeistellä. En oo tämmöstä ikinä tehnyt. Saa nähdä, teenkö tämän jälkeen. Pannaanpa lisää. Eihän se yhdellä purkilla musta massa peitä, mutta yllättävän saman väristä. Ihme. No nyt on mustat massat punaisia taas. Mustaksi massatut kohdat punaisia. Siihen kun se kuivahtaa, niin se on viimeisteltävissä karhun kielellä tarvittaessa. No se oli semmonen köyhän miehen maalauskonsti. Nyt on painepesurilla irtoruosteet poistettu ja pensselillä massattu ja telalla tasoitettu se massa ja spraypurkista punaista päälle. Että tuohon vähän jätiin patinaa, että ei kukaan kato liian tarkasti. Siihen kun se tasoittuu, niin yllättävän saman väristä sanoisiko. Ei tämä nyt hyvä tietenkään ole, kun se on vaan massattu, mutta on ainakin punainen. Punainen, että olkoon se nyt tämän kesän tämän näköinen sitten. Kahtoo sitten kun saa tallin tehtyä, niin hitsailee no takasuojan kaari kokonaan. Uudet ja tuolta niin takaosastakin, kaaren takaosakin on väärän muotoinen. Ja etuhiekkapelti on väärän muotoinen. Aika monta semmoista isoa askelta tuossa peltityöhommassa pitää tehdä. Ja takasivulla siinä tiivisteitä en ole vielä löytänyt, että ne kun saa, niin sitten voi ruveta noita peltiosia metästämään. Kun talli on valmis, niin sitten vaan työn alla. Ensin pitää tehdä kuitenkin rintamamiestalon lattiaremontti ja asua sen aika pakettiautossa. Tämmönen loma-aloitus rupeama.